Moikka, Kulttuurikuldur täällä. Kävin katsomassa Espoon teatterissa erään itsemurhan anatomia. Ja tämä olikin tosi monimuotoinen näytelmä. Tämä oli ensinnäkin ihan hemmetin hyvää. Ja nämä pääosan esittäjät, eli mä laitan tälleen, niin Terhi Suorlahti esitti Carolia ja sitten Roosa Söderholm Annaa, Carolin ja Johnin tytärtä ja Senna Wodjokpe Ponnieta, eli tämän Annan ja Jamien tytärtä. Ja sitten siinä on Samuli Nordberg, Eero Ojala, Pauliina Palo ja sitten Riina Tikkanen, joka esittää myös monta nukkeroolia ja siinä on lapsirooleja ja tämmöisinä nukkemaisina juttuina. Niin nämä oli tosi, siis todella hyviä. Ja vaikka siinä oli niin kuin kolme aikakautta, että siinä kerrottiin samaan aikaan useampaa tarinaa, kuten tästä kuvasta voi nähdä. Eli siinä oli samaan aikaan Carol ja Carolin mies. Ja sitten täällä on Anna ja Jamie. Ja sitten täällä on Bonnie. He oli samaan aikaan näyttämöllä, eli se näyttämö oli ikään kuin kolmessa osassa, mutta siitä huolimatta tämä ei ollut mitenkään niin kuin semmoinen, että niin kuin huomio olisi pitänyt jakaa, vaan se oli tasapainossa. Ja sitten siinä oli pari erinomaista kappaletta. Tässä oli musiikkia sävelletty, eli tämmöinen kuin Vajoan rantaan. Eli Maija Ruuskanen oli säveltänyt ja Sara Koiranen tehnyt siihen sanat. Ja Uneen sanat ja sävellys Maija Ruuskanen. Ja sitten he oli hyvin monitahoisia näyttelijöitä, eli he pystyivät sitä liikekieltä, koska siinä oli välillä, näytän tästä yhden kuvan, jossa se ilmenee. Eli tässä niin kuin köydestä roikkui ja sitten siinä oli semmoisia kauniita liikekieltä. Ja sitten kuitenkin siinä oli joitakin semmoisia laulukohtauksia, joissa oli tosi hyvä, että nämä esiintyjät olivat myös hyviä laulamaan. Ja tämähän oli siis ohjannut sekä Davide Giovanciana ja Sanna Silvennoinen. Ja tämä Davide oli lukenut ensin tämän Alice Birchin erään itsemurhan anatomia. Ja hän oli ihastunut siihen ja he keskusteli Sanna Silvennoisen kanssa. He oli monta vuotta, oliko se 15 vuotta, he oli toivonut yhteistyötä. Ja sitten tästä se löytyi. Ja sitten he molemmat huomasivat, että tämä on niin kuin kolmen kertaa runsaampi kuin moni muu teos, koska siinä niin kuin samaan aikaan tavallaan kerrottiin eri vuosikymmeniltä. Se eka oli 70-luvulta ja oliko sitten 90-luvulta ja sitten 2010-15-20-luvulta sitten se viimeinen, että sitten se Bonnie oli jo kasvanut aikuiseksi ja joka oli niin kuin tavallaan tämän Carolin lapsen lapsi. Ja siis aihe on tosi rankka, koska niin kuin nimikin sanoo, erään itsemurhan tarina. Mutta siinä oli jotain jotenkin niin, tämä oli jotenkin niin kauniisti, hienosti, upeasti, todella taitavien tekijöiden kanssa esitetty, että ei tullut semmoinen raskas fiilinki, vaikka siinä puhuttiin eri tavoista ja ahdistuksista ja monesta muustakin aika rankasta asiasta, mutta tämä oli esitetty niin taitavasti ja hienosti, lavastukset toimi, niitä kuljeteltiin edestakaisin sinne
näyttämölle ja samalla sitä koko ajan uusiutui ja uusiutui ja uusiutui se lavastus. Että tämä on niin kuin kertakaikkiaan hieno, hieno teos ja mä itse kyllä suosittelen. Eli tähän sisältää, tässä on se, tai niin kuin Alice Birch, kuva Georgina Auer. Ja tässä niin kuin näkyy, että siinä samaan aikaan tulee näitä tekstejä kolmesta eri tapahtumasta. Mutta se tulee riittävällä nopeudella tai hiljaisuudella. Ja joskus ne eri vuosikymmenten roolihahmot sanoo saman repliikin. Tämä oli tosi jännä esittämistapa. Jo senkin takia tämä kannattaisi mennä katsomaan. Mä todella suosittelen vilpittömästi Kulttuurikuldur. Moikka! Tilaa tuosta mun kanava, jos et ole vielä tilannut. Moi!